rikottu huonetalojen paikkoja, ja siinä missä lipasto oli ennen, on nyt vaaleampi kohta. Avaat ja suljet ikkunoita, koska et osaa päättää, tahdotko ääniä vai hiljaisuutta. Keittiön seinällä on kirpputorilta ostettu kello, joka toimisi, jos siinä olisi patterit. Se sanoisi tik, tak, tik, tak. Etsi pienin mahdollinen seteli ja katso sitä huomenna. Mikset ottaisi yhteyttä vanhaan ystävään? Teillä oli tapana jakaa vähäiset rahanne kahviloissa ja puhua ääneen kaikki salaisuutenne. Silloin kun puhelimet olivat vielä kiinni seinissä, saatoitte nukahtaa linjat auki ja kohina sekoittui nuoriin uniimme. Huomenna tehtäväsi on löytää asiakirja, jota tarvitset ylittääksesi rajat. Otat vastaan katseen, joka imartelee sinua. Jokaisesta vastaantulijasta heijastuu mahdollisuus. Väkijoukko on tiivis, mutta löydät väylän puistosta pitkälle sillalle. Pietarin junassa tervehdit miestä, jolla on parta. Napapiiri alkaa tuosta. Berliinissä ei ole muuria.